Terve! Tänään mennään katsomaan, kun ammattimiehet yrittää pelata Fortnitea. Ja tavoitteenahan tietenkin ainoastaan voitto. Mutta pidemmittä puhetta mennään katsomaan, kuinka tässä käydään. Elikkäs hommahan lähtee siitä, että istutaan porukalla tuolla bussin kyytissä, hypätään alas ja yritetään löytää mahdollisimman huippupaikka, mikä laskeudutaan. Meikäläinen ja Make pelaa tänään tätä ja mehän laskeuduttiin tänne Paradise Salmsiin ilmeisesti kaiken järjen mukaan. No, meikäläinen laskeutui tänne kerrostaloon, löysin heti tuosta riflen ja päätin lähteä luuttaamaan muuta taloa. Tuolta löytyy ensimmäinen kaveri, joka knokataan. Ja pitihän se nyt ottaa siitä väkisin ja viimeistellä tietenkin. No, sitten mä näen Maken kartalla. Se räiskii tuossa jotakin kaiffaria menemään. Ja piti sitä tietenkin lähteä auttamaan. Ei siinä mitään. Saatiin luutattua talo, saatiin shieldit täyteen. Ja sitten lähdettiin katsoa tätä kuollutta kaveria tänne kylille. Siltä saatiin lisää pyssyjä. Mutta sitten hyökkäsi pari kaveria kimppuhun. Otti. Joku sen kalta. Otti kuoli, tai niin mä ainakin luultiin, että se on potti, koska ei ole kaveri osannut ampua sinne päinkään. No, ei siinä mitään. Lähdettiin luuttaamaan loppua mestaa ja Make huuteli, että täällä, tuu auttamaan. No, meikäläinen lähti. Ja täältähän katolta löytyy sitten lisäkaiffari, joka oli aika heikko. Ei saanut edes meikäläisen tehtyä yhtään damagea. Ja. Otettiin tämän jälkeen lähtien vähän katsomaan tuolta kukkulalta, että onko täällä kylässä muita tai lähialueilla. Koska tietenkin high groundilta näkee muut paremmin. Jotakin muita? Tuloako tänne joku? Tässä vaiheessa ruvettiin toteamaan, että eihän täällä ketään ole. Ja mentiin vaan sitten niin sanotusti eteenpäin. Tavoitteena oli varmaan löytää seuraava vihulainen, että saataisiin vähän actionia aikaiseksi. Tämän jälkeen lähdettiin etenemään kohti farmia, niin sanottua Fatal Fieldsia. Oltiin vähän epäluuloisia, että onko sillä joku. Kokeiltiin tuosta vähän kattella ja sieltähän pongattiin yksi kaiffari juosten. Ei viittitty ampua heti, ettei ne huomaa meitä. Lähdettiin sitten rauhassa etenemään tätä mettän kautta. Ei näy liike. Ja ruvettiin hiipparoimaan sitten lähemmäs noita kaiffareita. Tässä meikäläinen vähän tyhmästi ampuukin sinne päin. Mutta ei se haittaa. Tuolla. Ilmeisesti kaiffarit eivät tajunneet, että me ollaan täältä tulossa. Mutta katsotaan kuinka tässä fightissa käytiin. Ton takana on kans yksi. No vittu, tuun myös. No niin, saatiin kaiffarit tuosta niin sanotusti kellistettyä. Eivät saaneet oikein meihin mitään aikaiseksi. Otettiin tuosta ja luutattiin kaikki mitä löytyi. Ja jäätiin hetkeksi odottelemaan, että jos joku tulisi takapäin. Mutta eipä sieltä nyt sitten ketään tullut. Tämän jälkeen lähdettiin kiertämään reuna-alueita, niin kuin tässä pelissä ilmeisesti pitää tehdä. No,
toki on aika hyvä taktiikka sinänsä, että kukaan ei pääse kiertämään sun selkään. Toki jos ne juoksee sun perässä, niin sillähän ei voi mitään. Löydettiin matkan varrella tällainen patsas, joka juurella oli 3 arkkua. En tiedä yhtään missä päin oltiin karttaa tässä vaiheessa, mutta alueen sisäpuolella melkein. Joten tämä näytti hyvältä ratkaisulla tässä vaiheessa. Ruvettiin sitten kiertämään tätä ja meikäläinen peljästyy jotakin äijää tuossa, mutta se ei ollutkaan vissiin mikään äijä, kun se oli joku NPC. Tuolla menee puska. Löydettiin sitten puska tuolta. Mennään piiloon, tänne taakse. Ja tottahan me mentiin tänne piiloon sitten tällaisen rakennuksen taakse. Jokuhan sitä rupesi heti rynkyttämään niin sanotusti meitä. Mutta otettiin tilanne iisisti ja vähän peruuteltiin tässä vaiheessa. Tässähän kohtaa huomattiin, että siellä oli joku toinen jengi, joka auttoi todella paljon tässä taistelussa. Vähän rupesi jännittämään, kun Make knokattiin tässä, mutta se ei haitannut ketään. Ei se kyllä potti on. Nopea pieni Maken ylös nostaminen ja tämän jälkeen luutattiin ajoneuvolla puskan. Mä nähnyt sitä puskaa siinä. Mä näin vaan ne 2 muuta. Joo, onko sulla se tuffjukki? Joo, mä vedän sitä justiin. Menee niin saatanan kauan vaan vetää. Täällä on vaikka ja mitä sitten. Täällä on sieldiä lisää. Oletko niitä sitten kantaa? Ruvettiin tässä vaiheessa huomaa, että perhana vieköhän mehän ollaan alueen laidalla, niin onneksi tässä oli tämä ajoneuvo. Niin päästiin sillä sitten siirtymään seuraavaan kohteeseen. Täällä on tommonen sininen. No, ei se aivan niin helppoa ollutkaan, kun ajeltiin tässä. Joku rupesi rynkyttämään meitä tuolta sivusta, mutta otettiin sitten päätös, että mennään eteenpäin, mennään alueelle ja hommataan itsemme high groundiin. Tossa oli 3 ukkoa, meitä on 2 ja sitten on vielä 3 ukkoa. Vähän pois. Jaha. Päätettiin tämän jälkeen lähteä tuonne vuorelle, koska vuorelta on aina helpompi puolustaa. Ja tsekkailtiin, zoomailtiin, että tuleeko ne äijät, jotka ampui meitä äsken sieltä samasta suunnasta. Toki alue ei ollut vielä ihan tullut. Mihin ne siinä? Tossa kuusen takana jossakin. Ammu siinä single. Mä näen. Anna mennä, sitä rytkytä. Nyt saat ampua. Ammutaan tosta. Ammu ne puut paskaksi. Nyt toi ampuu kovaa. Singolla oli siihen puulle juuri. Vitusti. Meidän takaakin ammutaan jos. Tuolla. Tässä vaiheessa saatiin pari tyyppiä knokattua ja odoteltiin, että missä ne loput on. Löydettiin onneksi helposti vastakkaiselta vuorelta joku heepeli, joka juoksi siellä ihan päättömänä kanana niin sanotusti. Ja sen verran voidaan tässä vaiheessa todeta, että tämä meidän eimi on jostakin puusepän liikkeestä ostettu. Älkää yrittäkö näin koskaan ampua. Lähtee viimeinen. Se kiihokin on myöhässä. Niin osuu. Onko sinkoa lisää? Mistä ne tulee? Tässä vaiheessa ruvettiin pyörimään etsimään, että mihin ne loput kaverit oli. Äsken ne oli tuolla alhaalla, mutta missä ne nyt on?
No, nehän sai tuolta Maken tähtäimeen sitten. Meikäläinen vähän sai autettua ja sai knokattua heiltä toisen kaiffarin. Tämän jälkeen nopea toiminta ja mitä tapahtui? Jos katsot videon tänne asti, muista painaa tykkää nappia ja tilata kanava, koska tämä auttaa meitä todella paljon.